Siinähän se vehe on. Veikkaisi, että kaikki ei tiedä mikä tuo on. En minäkään tiennyt vähän aikaa sitten. Ajattelin, että helppohan se on kiinnittää vanha koneen vanhan Valmetin perään, kun siinä on viimeksi ollut joskin 20 vuotta sitten. Mutta eipä se ollutkaan. Jostain mystisestä syystä niin nivelakseli näyttää kasvaneen sen verran, että en tiedä mitä tekisi. Kaivettava rälläkkä tai... Siinä se nyt kuitenkin hyrspyttää. Elikkä harjakone. Tarkoitus harjailla tuosta mansikkapenkkien päältä vanhoja kasvustoja ja lehtiä ja muita räimettä pois. Pikkusen kyllä hirvittää mitä se tuo harjakone tekee, kun on uutta kasvustoa jo tuon verran, mutta on kyllä niin hieno härveli, että pakkohan se on kokeilla. Jospa se kannatti harjata. Jos ei mansikoiden takia, niin ainakin sen takia, että sai istua Valmetin pukilla ja käyttää hienoa harjahärveliä.